Mikko Huutokaupalta moro. Hei yrittäjä, lojuuko sulla nurkissa tai tallin perällä jotain koneita tai niiden lisälaitteita, mitkä olisi hyvä muuttaa taas kokoon? Meillä on Huutokaupalla tämmöinen työkone-meklaripalvelu. Ja mitä se tarkoittaa? No, sulla on varmaan muutakin tekemistä siellä työohessa, kun alkaa kuvailemaan, tekemään ilmoituksia, luomaan tunnuksia vaikka huutokaupat.comille. Pyydä meidät paikalle, me kuvataan se sun laite tai lisälaite, tehdään sitä hyvät videot, tehdään ilmoitukset ja hoidetaan sen laitteen hintaneuvottelut. Ja mitä se hintaneuvottelu tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että jos meillä on ollut vaikka hintavaraus 20 tonnia siitä sun koneesta ja paras tarjous on ollut 16, kun aika loppuu. Me otetaan yhteyttä siihen parhaan tarjouksen tehneeseen ja neuvotellaan sen kanssa hinta kohdalleen. Tämä ei onnistu aina, mutta aika monta kertaa loppujen lopuksi kauppa syntyy siitä. Eli jos sulla on jotain ylimääräistä, oli se sitten traktori, saksinostin, peräkärry takalana, kuorma-auto, kaivinkone, kaivinkoneen kauva, ihan mitä vaan työkoneeseen liittyvää. Ota yhteyttä, me hoidetaan se.